Moikka, mä oon Bibobookin Laura. Oikein ihanaa lusian päivää. Ja älkää pelätkö, jos elämässänne ei ole vielä ostettujen, hankittujen joululahjojen tuomaa valoa ja rauhaa. Minä olen täällä tuomassa teille 20 kirja joululahja Mun mielestä kirjat on ihan parhaita mahdollisia lahjoja. Ne kestää aikaa, ne on suhteellisen ympäristöystävällisiä, niitä voi hankkia kierrätettynä. Ja ne on sellaisia, mitä mun mielestä jokainen koti ansaitsee. Minna jako edellisellä videolla hyviä lastenkirjavinkkejä. Sieltä voi käydä hakemassa lahjavinkkejä vähän noille nuoremmille joulunviettäjille. Mä my myös julkaisin viime vuonna joululahjaa vinkki koosteen. Mä linkkaan sen tonne alle, koska kirjalahjat ei tosiaan vanhene. Niitä voit myös hyödyntää tänä vuonna, noita edellisvuoden vinkkejä. Mutta koska jouluna on ihan antaa lahjoja, niin kokosin 20 uutta lahjavinkkiä. Lähdetään purkaa tätä jättimäistä pinoa. Viime vuonna mä rakastuin Kirsti Kurosen Kerro minulle kaunis kirjaan. Ja tänä vuonna tähän on ilmestynyt jatko-osa Näytä minulle hassu ilme. Tässä on myös ihanat kuvitukset. Tämä sopii vähän pienemmille lapsille. Voin ehdottomasti suositella. Sitten on vuorossa yksi klassikkokirja. Kirsi Kunnaksen Tiitiäisen satupuu on sellainen kirja, jota mä antanut tosi monille lapsille risteäislahjaksi. Ja mun mielestä tämä on ihana löytyä sieltä omasta kotikirjastosta. Täällä on aivan loistavia runoja, sellaista sanaleikittelyä, joka varmasti uppaa sellaisille pienemmille, mutta myös sitten niille vanhemmillekin, jotka ehkä jo sitten niistä sanaa leikeistä jotain ymmärtävät. Lapsille kirjoja ostaessa kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että mikä on sen lapsen oma lukutaito. Osaako hän itse lukea? Kuinka hyvin hän osaa lukea? Kuinka pitkiä? Kuinka tavalla vaikeita kirjoja hän pystyy itse lukemaan? Ja sitten taas toisaalta, nauttiiko hän edelleen siitä, että hänelle luetaan ääneen? Mulle on luettu ääneen monta vuotta sen jälkeen, kun mä itse oppinut lukemaan, vaikka mä olin myös itse todella äh, Ja se oli mun mielestä ihanaa, että todellakin lukekaa lapsille niin pitkään, kun he vaan suostuu kuuntelemaan. Nämä seuraavat kirjat sopii hyvin sekä lapsen itsensä luettavaksi, että sitten myös yhdessä luettaviksi. Ensimmäinen kirja, jota suosittelen, on Magdalena Hain, Neiti 10, ihmeellinen talo. Tässä on sellaista ihanaa vanhanaikaista satukirjamaisuutta, mutta kaiken näköistä yllättävää, hauskaa, tässä puhutellaan lukijaa todella rennosti, tosi mukavasti. Tämä Neiti Kymenen talo on tosiaan täynnä kaikkia salaisuuksia ja sinne saapuu ihan yllättäen kolme, olikohan niitä kolme lasta, jotka sitten lähtee selvittämään, mitä kaikkea siellä talossa tapahtuu. Muun muassa siellä talossa asuu 12 apinaa, koska miksi ei? Toinen talo-aiheinen kirja on Miki Lishin ja Kelin Gain ää, taikuuden talo. Tämä sijoittuu joulun aikaan, joten tämä on silläkin tavalla ehkä ihan hauska joululahja. Tätä voi sitten heti jo jouluaattoiltana tai viimeistä joulupäivänä alkaa lukea. Tämä kertoo sisaruksista Heidistä ja Spencerista, jotka lähtee joulun alla isoisänsä luokse, koska heidän vanhemmansa lähtee matkalle. Ja isoisä on siis entinen taikuri, mutta hän ei enää suostu taikomaan. Ja tässä talossa, jossa isoisa asuu, niin on kaikenlaisia mystisiä taikavälineitä. Ja nämä sisarukset siis päätyy etsimään omaa kadonnutta isoäitiään. Tämä isoäiti on ollut monta, monta vuotta kadoksissa, mutta nyt heillä näille lapsille tulee sellainen fiilis, että ehkä se olisi mahdollista löytää. Nyt en ole ihan varma, että vinkkasinko tästä kirjasta sillä edellisellä joululahja vinkit videolla, mutta koska tiedän, että tosi monet miettii, että mitä hankkia lapselle, sitten kun Harry Potterit on luettu, niin mun mielestä Owen Colferin Artemis Fowlit on loistavia siihen tarkoitukseen. Owen Colfer on mahtava kirjoittaja. Ja näitä Artemis Fowl-kirjoja on, onko niitä seitsemän vai kahdeksan, joten siinä riittää lahjottavaa kyllä sitten. Nämä on vähän vanhempia kirjoja, mä oon itse lukenut näitä teiniässä ja mä luin nämä uudestaan kaikki tänä kesänä. Ja nämä on aivan mielettömän hyviä kirjoja. Artemis Fowl on tässä ensimmäisessä kirjassa 12-vuotias Nero joka päättää rikastua keijujen hopean avulla. Vai kullan? Kullan, luultavasti. Tässä on fantasiaelementtejä, mutta on myös sellaista loistavaa uutta teknologiaa ja hirveän hauskaa tekstiä, aivan mielettömiä hahmoja. Tässä tämä uppoaa kyllä. on siis suositellut tätä eräälle tuttavan lapselle ja siellä nämä uppos kuin häkä siinä kohtaa, kun potterit oli luettu. Tähän listalle tuli nyt itse asiassa vähän nuorten kirjoja, mutta voin linkata sen vähän isomman nuorten koosteen, jonka tein tuossa aikaisemmin. Sieltä voi käydä poimimassa hyviä lahjavinkkejä. Mutta ehdottomasti tämän vuoden uutuuksista haluan suositella IS MERESMAAN Dodo säeromaania Tämä on tosi pieni ja kompaktikirja. Tässä käsitellään tosi rankkojakin aiheita, masennusta, alkoholismia, mutta ei mitenkään liian raskaasti. Ja tästä on todella toiveikas kirja. Ja tosiaan tekstiä on sivulla todella vähän, ne näyttää tällaisilta runoilta, joten tämä sopii myös sellaisille nuorille, jotka ehkä ei sitten ole niin innokkaita sellaisia, sellaisten tiiliskiviromaanien lukijoita. Tämä on kyllä ihan yksi ja huippukirjoja, mitä on tämän vuoden aikana lukenut. Toki nuorille voi ostaa myös sitten näitä, näitä tällaisia aikuisten kirjoja, koska yleensä ihmiset lukee vähän niin kuin ylöspäin silleen ikää luokittain, jos voi sanoa. Ää, seuraavaksi mä en ole näitä itse lukenut, mutta mä hankin nämä itselleni. Ää, Satu Rämön ja Mirjami Haimelinin kynäkirja. Kaikki tärkeä kirjoittamisesta. Tämä on siis tällainen niin kuin, tietokirja kirjoittamisesta. Ja sitten on kynä tehtäviä oman äänen löytämiseen. Ja sitten mä yllätyin, että nämä on molemmat kovakantisia. Nämä on aika paksuja. Mä jotenkin luulen, että nämä on siitä kantisia vähän niin kuin lipareita. Mutta näissä on varmasti todella paljon asiaa kirjoittamisesta ja inspiroivia tehtäviä. Ja tosiaan, jos lähipiirissä on joku, joka haaveilee kirjoittamisesta, niin nämä toimii todellakin inspiraationa ja kannustajana siihen. Sopii myös varmasti nuoremmille, vaikka nämä nyt on NS-aikuisten tietokirjoja. Mä sanoin tässä aikaisemmin yhtä reseptikirjaa, eli lapsiperheen vegaaninen keittokirja, helppo arki chococilin resepteillä. Tämä on ollut siis meillä tänä vuonna aivan järjettömän suuressa käytössä. Yleensä tietysti, kun ostaa reseptikirjan, niin siellä on just ehkä niin kuin pari kiinnostavaa ohjetta, mutta suurin osa vaan jää vaille käyttöä. Mutta tämän kirjan kohdalla tyylin kaikki resetti on sillä, että hei, totakin mä haluan kokeilla totakin ja totakin. Ja vaikka tässä puhutaan lapsiperheistä, niin se tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että nämä ruoat valmistuu supernopeasti. Niihin ei tarvi mitään sellaista 50 ainesosan ostoskoria, vaan nämä on oikeasti helppoja, nopeita, maistuvia. Ää, resepteissä huomautetaan, että jos tätä syövät muutkin kuin lapset, niin ehkä sitten voi laittaa vähän lisää suolaa ja mausteita. Mutta todella toimivia reseptejä. Meillä on useampi resepti tästä nyt ollut ihan vakkariarki käytössä. Huhu alkaa hengästyttää jo, ehkä me ollaan ehkä vielä edes puoli välissä. Mä luen todella, tai mulla on ehkä vähän sellainen kipuileva suhde dekkareihin. Tavallaan mä haluaisin lukea niitä, mutta suurin osa dekkareista on mulle vähän sellaista, että no plää, ihan kiva, ok. Mutta Oinkan Brightwaitin sisäreni ja oli käsittämättömän hyvä kirja. Tämä kertoo päähenkilön siskosta, joka on sarjamurhaaja. Ja tämä päähenkilö päätyy sitten siivoamaan niitä siskonsa jälkiä. Tämä oli todella kutkuttava, todella erilainen aivan mielettömän hyvin kirjoitettu. Tämä oli just siis sellainen, joka vaan imas mukaansa ja jota oli vaan pakko lukea, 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 että tätä ei pysty miettään kesken. Kevään ehdottomasti parhaita lukukokemuksia oli Pia Leinon yliaika. Tämä on dystopia, joka sijoittuu tulevaisuuden Suomeen, jossa Suomen kansalaisuus on rajattu alle 75-vuotiaille. Eli 75 päivänä sun pitää tehdä eksitus, ja jos et tee, niin sun koko omaisuus takavarikoidaan, saat paperiton, kukaan ei auta sua, sä tyyliin elät marjoilla jossain metsässä, jos elät. Ja tässä seurataan tällaista politikkoa, joka on ollut aikanaan vähän niin kuin laittamassa tätä ajatusta liikkeelle, vähän ehkä eri muodossa, ja siitä, että miten vaikea se itse asiassa onkaan sitten toteuttaa sitä, kun niitä omia oikeuksia rajoitetaan. Todella hyytyvä ja tänä vuonna erittäin ajankohtainen myös. Seuraavana vuorossa pari sarjakuvaa. Ensimmäisenä Tiitu Takalon Memento Mori. Tämä on todella upeasti kirjoitettu, todella upeasti kuvitettu sarjakuva. Omakohtainen sarjakuva siitä, kun Tiitu Takalo sai aivoinfarktin tai aivoverenvuodon ja miten siitä sitten hän lähti toipumaan. Tämä oli todella koskettava, todella sykähdyttävä. Ja tämä on varmasti siis sellainen sairaus myös, joka koskettaa tosi monia suomalaisia, joten tästä ehkä voi saada sitten jonkinlaista vertaistukea tai helpotusta. Tai ehkä jotenkin sellaista niin vertaistuellista tietoa, joka ehkä hälventää toivottavasti pelkoja. Toinen sarjakuva, jota suosittelen, on Yuval Hararin Sapiens, ihmiskunnan synty. Tämä on tosiaan tehty sen Sapiens-kirjan pohjalta. Ihan todella kiinnostavasti. Ää, tässä ei tietenkään ole koko kirjan sisältöä, tähän on tulossa jatkoa. Tämä kirja käsittelee tavallaan sieltä aikojen alusta siihen asti, kun ihmiset vielä metsästiä keräili. Eli tuohon maanviljelyn alkamiseen asti. Tässä on niin valtavasti asiaa. on siis todella iso sarjakuva, mutta tämä ei tunnu mitenkään raskaalta, vaikka tässä käydään myös tosi isoja teemoja, tosi isoja ajanjaksoja läpi. Tässä on käytetty tosi paljon erilaisia kernallisia Tehokeinoja, välillä ollaan tietovisassa ja välillä, <tosimus> niin kuin tämä Harari kertoo omalle sukulaistytölleen näitä asioita. Tämä oli myös tosi hyvin mun mielestä kuvitettu. Seuraavaksi vain tietokirjojen puolelle. Haluan ehdottomasti suositella Caroline Criado-Perezin näkymättömät naiset. Näin tilastot paljastuvat, miten maailma on suunniteltu miehillä. Tämän mä kuuntelin äänikirjana, mutta tässä on niin paljon kiinnostavaa faktaa ja pieniä yksityiskohtia, että tämä on sellainen kirja, on ehkä helpompi tutustua kirjana koska, tai printtikirjana, koska siihen pystyy sitten johonkin tiettyihin asioihin pystyy palaamaan ja joitain asioita voi makustella. Oli esimerkiksi ihan järkyttävää lukea, että miten esimerkiksi autojen turvallisuusvälineistöä on luotu jonkun keskiverto miehen perusteella. Eli ne on todella monelle todella ei turvallisia, koska kuinka moni on niin kuin Oli paljon myös niin kuin lääketieteeseen liittyviä ja siis niin kuin aivan jaksettavia asioita. Ja se on hyvä, näitä, näihin asioihin on varmasti jo monella alalla herättykin, mutta oli tosi hienoa päästä tällaisena tavallisena kuluttajana ja pulliaisena näkemään, että mitä kaikkea, mitä kaikkea tavallaan jää näkemättä, jos tietoisesti suljetaan osa ihmisistä pois, tehdään naisista näkymättömiä tai Jostain muista ihmisryhmistä näkymättömiä. Seuraava tietokirja on sitten Suomesta, Unahtumattomia kirjeitä Suomesta, jonka on koonnut Timo kalvi Fors. Mä tykkäsin tosi paljon myös tuosta Unahtumattomia kirjeitä. Mikäköhän se on? Kirjeitä, jotka mullistivat maailmaa, jossa oli siis kirjeitä ympäri maailmaa, mutta tässä nyt keskitytään siis Suomeen. Ja tässä on itse asiassa aika iso painotus noissa niin sota-ajoissa 1900-luvulta, mutta tämä on tosi hieno visuaalinen kirja. Täällä on näitä ihan kopioita näistä kirjeistä ja sitten ne on kirjoitettu auki, joten se on helpompi lukea. tosi monen ikäiselle muun muassa historiasta kiinnostuneille. Mä tiedän, että kirjaintoilijoille on välillä tosi vaikea ostaa kirjalahjoja, varsinkin ehkä uuden, uudemmista kirjoista, koska mistä sitä voi tietää, että onko se ihminen jo lukenut sen, ellei niin tietenkin toinen käytä Goodreadsia tai jos hänellä on vaikka jotain kirjasomekanavaa. Mutta yksi sellainen, mun mielestä, hyvä tapa lahjoa myös kirjaintoilijaa on kauniit klassikkokirjat. Toki voi olla, että ne painokset on hänellä johtaja se kirja ylipäätään, mutta tämän vuoden ihan ehdottomia, mä ostin nämä itselleni tässä syksyllä, tällaisia superkauniita kirjoja, jotka on näkynyt tosi paljon myös kirjasomessa. On Pikkunaisia tällä ihanalla kannella. Tämä on ihan superkaunistaan Arthauselta. Ja samoin on tämä toinen salainen puutarha. Nämä on niin törkeen kauniit. Mä en omista, tai itse asiassa pikkunaisiahan mulla on englanninkielisenä ollut jo valmiiksi. Kumpaakaan näistä ei, ei, niin kuin, ei ollut varsinaisesti mun niin kuin akuutilla lukulistalla, mutta nämä oli niin kauniit kirjat, ja koska nämä on niin klassikokirjoja, niin tuntui ihan perustellulta hankkia nämä itselleni. Ja kuinka ihana olisi näin kauniit kirjat avata joulupaketista. Samaan sarjaan kauniista klassikokirjoista menee ehdottomasti myös tämä Tove Jansson valitut novellit ja Tove Jansson valitut romaanit. Nämä ostin tämän syksyn aikana itselleni jostain kirjavessu-tarjouksesta. Nyt täällä jo romahtaa kirjapinot. Mutta näissä on niin törkein niin hienot nämä kannet ja Tove Janssonin teokset on sellaiset, mitkä varmasti kestää aikaa, joten niillä on ehdottomasti perusteltu paikka kotikirjastossa. Ja sitten lahjavinkki numero 20, jota todellakin itsekin toivoisin, jos en olisi tätä mesenoinut ja sillä tavalla tämän kirjan itselleni saanut jo aikaisemmin. Maria Pettersson, historian jännät naiset, merirosvoja, medioita, varkaita ja vakooria prinsessoja. Tämä on vähän niin kuin täydellinen versio tosisatukirjoista. Tämä on valtavan iso kirja. Täällä on myös tosi paljon kiinnostavia kohtia, kuten näistä lapuista huomaa mä jossain kohtaa yritän kirjoittaa tästä blogiin, kunhan kerkeään. Maria Pettersson on tehnyt valtavan työn näiden naisten taustojen kartuttamisesta. Jokaisesta, josta on vaan löytynyt, niin on kuva ja sitten sen lisäksi niin kuin muutaman sivun mittainen teksti. Se aina vähän vaihtelee, että, että, minkä pituinen se on. Eli tämä ei ole sellainen niin kaava, kaavamainen kuin ehkä on ollut ne lapsille suunnatut satukirjat. Tässä ei myöskään kaikki ole mitään sellaisia Tuve Jansson, Tarja Halonen. Vaan täällä on tosiaan myös rikollisia ihmisiä, jotka on tehnyt tosi epäilyttäviä ja epäettisiäkin valintoja elämässään, mutta jotka on jollain tavalla jänniä. Tähän ei valitettavasti ole päässyt yhtään suomalaista mukaan. Se on ollut ilmeisesti ihan tietoinen valinta. Ehkä myös jossain kohtaa saadaan tällainen myös suomalaisista. Mä myös mietin, että onkohan tällä nyt tähdätty tuonne käännösmarkkinoille, koska näitä on aika ympäri maailmaa näitä jänniä naisia. Mutta tämä sopii siis tosi monen ikäiselle, tosi monenlaiselle tyypille. Varmasti tämän vuoden yksiä joululahjahittejä. Sellaisia joululahjavinkkejä tällä kertaa. voi kommentteihin kertoa, että mitä lahjoja toivot itse, onko kirjalahjoja toiveissa ja että millaisia kirjalahjoja saa jotain tänä vuonna. Tai mitkä vois ehkä olla sellaisia hyviä lahjavinkkejä muille. Nähdään seuraavassa videossa yli huomenna. Silloin jatkuu 12 Days of Vivivivoksmas siihen asti. Moi moi!